No niin, hyvää päivää mun katsojat. Nyt olisi taas viikko katsaus, viikko 158, ja tämä viikko on mennyt silleen, että mä oon tehnyt semmosia lauluvideoita, joka oli vähän epätavallista meikälle. Mä kirjoitin jotain biisien sanoja yksi päivä, se vaan lähti niinku siitä, se vaan lähti liikkeelle. Ja sitten yhten toisen päivän mä niinku kirjoitin kirjastossa. Ja sitten tänään oli tämä Black Friday, niin tänään sitten mä niinku pläräsin vaan niinku vaatteet itselleni ja löysin itselleni repun ja ostin toisen Fedoran ja sitten löysin semmoisen vähän niinku korvalappasysteemi, jonka avulla sitten niinku voi pitää esim. Fedora-hattuun niinku vaikka talvella, ettei korvat niinku jäädy. Noi on noi Fedora-hatut, mitä mä tuossa ostin, vaaleanpunaisen, ja se unboxiin sai tykkäyksiä, niin mä kelasin, että se oli niin siistiä, ja mä dikkasin siitä niin paljon, mutta se oli enemmän siihen semmoinen vähän niinku rooliasu, ja sopiva tiettyihin vaatteisiin, että sitten niinku mä hommasin niinku ulkovaatetukseen tommosen niinku harmaan sitten, ja se oli vähän erilainen, tietysti vielä hienompi malli siitä, mutta nyt kun mä en enää hikoile ja kaikkea muuta, mä oon yrittänyt kehittää ihan niinku uudenlaista periaatteessa tyyliä, niin se tuli siihen, ja sitten mä löysin tosiaan repun itselleni. Mä en tiedä, pitäisikö tosta mun outside lookista tehdä ihan jotain videota, kun mä oon käytännössä uudistanut se ihan niin kuin kokonaan nyt periaatteessa. Kaikki uusiksi tämän vuoden aikana. Joo, en oo kenelläkään nähnyt samanlaisia settejä kyllä silleen, että eihän silleen niin hirveän kalliitakaan ollut noin vaatteet, mitä on tullut ostettua, mutta on nyt vähän ehkä tavallista parempia ollut. Mä oon ylipäätänsä vaan niinku, tämän vuosi oli sellainen, että toi puoli vuotta, kun mä joudun viettää sisällä, niin mä niinku tajusin, että voi vittu, mä en enää ikinä pidä mitään halpis paskavaatteet päälle. Se oli niinku vittu siinä. Sille. Sitten vähän nyt on ollut polvis vähän kipuja sen takia, kun on niinku epätasainen toi maasto on vähän epätasainen, niin on vähän ollut polvis ehkä kipuja, mutta muuten niin ihan hyvin se on sujunut, että nyt kun on aurattu hyvin, niin ihan jees. Sitten mä oon miettinyt sellaista, että kun tuolla kirjastossa, nyt mä oon käynyt kirjastossa siis kirjoittamassa parin päivän tällä viikolla ja sitten kahden päivän tein videoita. Ja tämän päivän meni siinä, että pläräsin vaatteet sitten. Ja no, tuli tehtyä niin kuin löytöä siis sinänsä. Ostin sen Fedora ja sitten se oli mulla aikaisemmin jo suunnitelmissa. Ehkä mä olisin voinut mä halusin sen vaaleanpunaisen vähän niinku tuohon YouTube-juttuun varten ja silleen niinku semmoiseksi niinku läpäksi, kun mulla oli se oli semmoinen, että se niinku sopi siihen, että kun mä lähdin niinku tekemään semmoista sitä laulamisjuttua, niin se sopi siihen jotenkin tosi hyvin, mutta ehkä se ei ole niin hyvä välttämättä niinku tolleen. Se ei ole välttämättä niin hyvä tolleen niin ulkon niin käydessä, ei niin sovi niihin muihin vaatteisiin niin hyvin. Mä sitten tein semmoista laulamisjuttuja ja kirjoitin semmoisia biisejä, ja siitä tuli, se oli hauskaa, mä tykkäsin siitä päivästä tosi vahvasti kanssa. Tykkäsin siitä päivästä kyllä tosi kivasti, että se oli kiva päivä. Se oli kiva päivä kans. Sitten tänään oli nyt nämä pitun Black Friday -alennukset ja se reppu oli alennuksessa, mutta muuten ei tullut niinku tehtyä hirveästi löytöä, että ylipäätänsä toi Black Friday just sellainen, että kun se on niinku silleen, että kun se paras aika periaatteessa tehdä niitä asioita. Se sattuu just siihen, kun on periaatteessa huonoin aika tehdä melkein mitään. niitä asioita, mitä mä teen, niin jotkut vaatteet esimerkiksi, mitä mä ostin tuossa niin
normihinnoilla, niin oli nyt huomattavasti halvemmalla. Mutta sitten loppujen lopuksi niistä olisi tullut ehkä säästöä ehkä jotain 120 tai jotain, jos mietin sitä, että miten paljon niin kuin mä sain aikaiseksi sen takia, koska mä en vaan niin kuin tiedä, että sä venannut niin kuin noita tarjouksia. Niin en mä tiedä, se on vähän semmoinen tough deal silleen, mutta joka tapauksessa. Mä en ylipäätänsä hirveästi niinku kelaa sitä, että niinku kannattaa juosta jotakin tarjousten perässä just sen takia, koska yleensä se tulee olla ostettu semmosia juttuja, mitä ei muuten ostas. Ja sit on vähän semmoinen fiilis, että ehkä tää oli vähän huono valinta. Että yhden kauluspaidan mä kanssa niinku noista Black Friday-alennuksista ostin. Ja no se oli semmoinen hyvä, että mä oon nyt ostanut semmosia, niinku, no mä oon ostanut lähinnä, niinku, mä oon niinku hankkinut itselleni noita kauluspaitoja. Sitten mä oon miettinyt vähän sitä, että okei, mihin suuntaan mä siitä lähden niinku kehittämään sitä. Mutta niinku, esimerkiksi kirjastossa tuli, niinku, on tullut niinku käynnistetty keskustelua niinku, tai on tullut niinku sosiaalisoitua niinku enemmän tämän ansiosta. Ja mä oon miettinyt just sitä, että aina välillä, kun se keskustelee puhuu jonkun kanssa, sitten päätyy siihen, että mulla on tämmönen YouTube-kanava ja muut, niin mä mietin just sitä, että vois olla siisti, jos sais duunattu itsellensä semmosia bisneskortteja, semmosia bisneskardeja, silleen, jos vois lukea joku totusetsivät YouTube tai jotain, niin sit siinä vaiheessa, jos niinku haluu niinku kertoa jollekin toiselle niinku tästä YouTube-kanavasta, niin vois antaa semmosen, se vois olla aika hyvä, mutta sinänsä semmoinen face-to-face markkinointi, niin en mä tiedä, se on vähän niinku, se on vähän, ei se kovin tehokasta silleen, että aina voi käydä silleen, että joku kertoo sitten jollekin toiselle, mutta se on aika epätodennäköistä, musta tuntuu, että silleen, että parempi jopa keskittyä siihen, että sä vaan teet parempaa juttua sinänsä, niin mä ajattelisin. Mutta joo, sitten niin, semmoista. Eli tämän päivä meni tässä sitten, mutta varmaan aika monella ihmisellä se menee, jos tuossa noitte kaikki tarjousten pläräämisessä. Mä en olisi tehnyt tätä, mä olisin varmaan ehkä venannut näitä tarjouksia, jos se olisi ollut sama, siis jos niin kuin mulla ei olisi ollut niin pakottavaa tarvetta näille jutuille, mitä mä nyt olen tässä hankkinut, että silleen. Mut joo, eli tuommoista. Sitten. Mä oon kans vähän miettinyt sitä, että mulla olisi semmoinen tavoite, että ensi keväänä mä haluaisin niin kuin lähteä valokuvaamista käydä ja kehittää niin kuin paremmalla kameralla. Että toi mun kamera, mikä mulla tällä hetkellä on, niin mä tiedostan se, että okei, mä oon jo aika taitava valokuvaaja ja mä tiedostan se, että jos mä saisin paremman tavallisen kameran, niin mä voisin viedä tämän jutun ihan nextille levelille, että silleen, mutta sitä on ihan turha niin kuin ostaa niin kuin sitä on ihan turha niin kuin ostaa käytännössä talveen, kun ei talvella kuvata niin kuin kannata hyvillä vehkeillä. Ei kannata tuhota niitä vehkeitä talvella kuvatessa silleen, niin se on vähän tollaista sitten. Ja tiiä sitten, kun tulee ne liukkaat kelit ja muut, niin vittu se on kyllä sitten semmoista, että Nyt on tullut tehtyä tämmöisiä päätöksiä sitten, mutta joo. Eli tuossa luovuutta, ja sitten tänään oli vähän tämmöistä kuluttamisorientoitunutta, että tuli sitten kaikenlaista tuolta pläräiltyä, että mihin nyt sitten, mitä nyt sitten voisi itsellensä hankkia, mutta joo. Mut joo, tosiaan polvet on ollut vähän kipeänä niinä päivinä, jolloin niinku on ulkona vähän niinku epätasasta, että mä en oo tavallisilla kengillä, mä en pysty nykyään enää kävelemään, että mä oon näitä paljasjalkakenkiä sitten niinku löytänyt.
löytänyt, ja nämä on niinku meikälle, mutta tavallisia kenkiä mä en tuu enää ikinä käyttää, että ne ei vaan, meikä polvet on nyt niinku semmoset, että ja muutenkin meikä niinku mä joudun tässä asiassa niin suosii ihan erilaisia vaihtoehtoja sitten, että mut ylipäätänsä niin en mä tiedä, se on vähän sellaista. Eli positiivisia asioita tässä viikossa. Yksi story oli aika hyvä, jonka mä kirjoitin. Sitten kirjastossa tuli käyty semmoinen keskustelu yhden taiteilijan kanssa, jolla oli töitä siinä esillä. Se oli aika hyvä juttu. Sitten mä sain noin vaatteet ton repun. Ja sitten mä tein niitä biisejä, semmoista vähän niinku räppäämistä ja laulamista, ja mä tein videoita hirveellä, ja että olihan tää aika hyvä viikko kaikenlaista. Mä niinku tuli annettu, tiedätkö, ihmisille jotain, ja sitten tuli tuolta maailmasta vähän niinku otettua sit kans jotain niinku itsellensä noita spoileja vähän niinku sitten. Mut joo. Eli toi on yksi plääni, joka mulla on, että olisi ehkä siistiä, jos olisi niinku käytännössä, jos voisi tehdä tommosia käyntikortteja itsellensä, designata ne itse ja ehkä niihin voisi laittaa jonkun jostain noista valokuvista niin kuin vielä sen taustan silleen, että siitä voisi tehdä oikeastaan aika siistiä, niin se voisi olla aika mielenkiintoista, mutta en tiedä, vaan onko siinä mitään järkeä vai pitäisikö vaan keskittyä tähän niin kuin olennaiseen, mä en tiedä. Joo, tää päivä oli vähän tämmönen, että mut ihan jees. Ylipäätänsä mä en hirveästi niin kuin tykkään laittaa niinku aikaa siihen, että mä niinku tiedätkö, plärään kaikenlaisia vaihtoehtoja, että mitä kaikenlaisia tuotteita on olemassa, jos mä niinku etin jotain, mut sit toisaalta niinku esimerkiksi tuossa vaatetuksessa meikällä on sellainen, että kun mä oon niinku taiteilija ja mä tykkään väreistä ja mä niinku tykkään niinku kans, en mä tiedä, mä oon niinku enemmän ruvennut kiinnittää huomiota siihen, että okei, jos mä kehitän itselleni vaatetuksessa jonkun tietyn tyylin, niin yhtäkkiä siitä saattaa seurata jotain, että joku mun niinku taiteeseen liittyvä tyyli lähtee, että se menee johonkin niinku ihan uuteen suuntaan, että tyylit on sinänsä niinku semmosia, ne on kaikki liittyy toisiinsa. Niin mä oon sen takia keskittynyt nyt tähän. Ja sitten kun toi alkuvuosi oli toi, että tuli niin paljon, tuli oltu ihan jumistaa sisään, niin mä niin kuin päätin sen, että vittu, että mä en oikeesti tässä asiassa enää ikinä niin tavallaan niin kuin säästele, jos on vaan mahdollista. Mutta kyllähän se niinku tavallaan niinku näkee niinku ympäri olevista ihmiset, valtaosiksi ihmiset pitää päällä ihan niinku tietysti roskaa. Mut sit siinä on just se, että niinku jos sä et ole hirveästi panostanut sun niinku fyysiseen niinku terveyteen, niin sit sille ei ole mitään väliä oikeastaan, että ei siitä niinku tavallaan huonokuntoisesta läskistä saa hyvän näköistä tekemälläkään, vaikka siihen laitettais mitä vaatteet, että Tolleen mä ajattelen, mutta joo. Sitten YouTubessa on tullut vähän enemmän tractionia, niin kuin on tullut enemmän katsojia, ja se on ollut kans ihan siistiä mun mielestä, että niin kuin on tullut jotain tommoista, tiedätkö, tractionia sinänsä YouTubessa, ihan jees. Sitten niin, mitä muuta tässä nyt voi sitten selitellä? En mä tiedä. Aika positiivista, niinku hyviä juttuja tullut kirjoitettua, uutta luovuutta sinänsä niinku liittyen musiikillisuuteen. Ja sit mä kehitän mun tyyliä liittyen vaatetukseen. Valokuvausjuttu on nyt tauolla, koska on talvi. Ja sitten
mä oon lukenut kans kirjoja tällä viikolla. Kaksi kirjaa on periaatteessa vähän niin kuin lopussa, mutta mä en oo tehnyt niistä vielä arvosteluvideoita. Mitä muut tässä voi niin kuin, tiedätkö, sanoa? Täydellistä. Ai niin, ja sit Alistair Reynoldsin yksi niin kuin vanhempi teos tuli löydettyä tuolta netistä, niin kuin Divarista. Sekin oli Black Friday sales. Eli noita Alistair Reynoldsin vanhempia teoksia sit voi on niin kuin, se nyt on vähän tollaista. Mä eikä ole vähän sellainen, että mä en hirveästi tykkää lukea kirjastoskirjaa, kun esimerkiksi just noin Alistair Reynoldsin teokset, niin ne on nyt niin ihan karseessa kunnossa, niin että mä en niin kuin hirveästi tykkää kosketella semmoisia juttuja, että toiset on niin kuin plärän tuhannet, no sadat ihmiset on ehkä vittu lukenut niitä, niin ei kiinnosta. Niin sillä toi sama juttu kas vaatteissa. Mä en niinku käytettyä vaatteet niinku osta siis vittu ties mitä niitä, siis mä sanon teille ihan suoraan, älkää ostako käytettyä vaatteet ikinä, siis just sen takia, koska mistä vitusta tiedätte, että missä ympäristössä niitä on käytetty ja miten niitä on käytetty ja niinku kuka niitä on käyttänyt. Ja en mä tiedä, mulla on aina semmoinen fiilis käytetyistä vaatteista, että niissä on sen niin kuin edellisen omistajan karma ja niitä kaikkia fiiliksiä ja energiaa. Ja niin kuin, ja sit, niin, en mä tiedä, mun mielestä niin kuin vaatteet, niin ne pitää olla vaan sulle. Että jos se vaate on semmoinen, että joku toinen ei ole sitä halunnut, niin luultavasti se on sellainen, että et se siihen tuu olemaan niin kuin tyytyväinen. Niin sitten jossain vuosi voi olla, että musta on tullut tämän asian suhteen vaan hirveän vaativa viime aikoina. Mutta niin kuin sanottua, jos sä niin kuin kulutat tuhansiakin tunteja fyysisen kunnon niin kuin kehittämiseen, ainakin 1000 tuntia, niin kuin tiedätkö, painonnostoa, kävelemistä, pyöräilemistä ja silleen hirveä määrä työt, niin se vaatetus on, se on vähän niin kuin se viimeinen juttu, jonka sä sitten laitat sen päälle ja se on siinä. niin. Silleen, niin. Monet asiat, jos olisi tehnyt niin kuin, tavallaan parempia valintoja näiden suhteen, ettei olisi niin kuin, yrittänyt silleen, niin kuin skimppailla niissä, niin voi, asiat olisi voinut mennä ehkä vähän eri tavalla. Mutta tässä on nyt tullut tehtyä tämmöisiä soissa ja sitten ei voi mitään. Joo. Kiitos, että katselitte. Ensi viikolla on sitten varmaan ihan eri meininki. En mä tiedä, kun nyt on nämä pakkaset tulossa, että varmaan meditaatiot mä oon just tehnyt niin viikonloppuisen ja sitten niin joka päivä kanssa sitten. Että mun mielestä eilen taisi olla semmoinen päivä, että mä olin niin vitu väsynyt, kun mä tulin sieltä kirjastosta, että siihen saattoi jäädä väliin, mutta niin joka päivä mä oon sen kyllä niin tehnyt sitten, että sitten viikonloppuisin sit mä teen sitä ihan helvetisti. Ja sitten mä oon keskittynyt tällä viikolla kans unen näkemisprojektiin niin kuin enemmän vielä. Ja sekin on ollut aika positiivista sitten. Mä oon nähnyt paljon enemmän unia ja mä oon kirjannut niitä ylös paljon diligentimmin. Ja silleen mä oon kuunnellut eri äänit. Että mä oon nyt palannut siihen buddhalaisten munkkien chänttäämisäänitteeseen, mitä mä oon huomannut se, että vittu, että se äänite, kun sitä kuuntelee, niin joka yö näkee niin kuin ainakin 3-5 unta. Ja ne on pitkiä sekuensseja ja hyvin niin kuin visionäärisiä. Mut joo, eiköhän mä lähde tästä. Kiitos, että katselitte.